On siinä pojassa virtaa. Ei se suostunut tulemaan sisälle. Loukkaannutko sä siitä, mitä mä sanoin sulle? Mä en vaan jaksa jauhaa niistä sievisistä. Mä vähän kimmastuin. Ei mun kuitenkaan ollut tarkoitus pahoittaa äitini mieltä. Se on kauheeta ajatella, että onko oma lapsi kuollut vai ei. Mä olen kokenut sen tunteen. No, nythän ne tietää. Ja Severi sai uudet kengät. Me pystytään ihan hyvin hoitamaan poikaa täällä keskenämme. Usko silmiäsi, olet mua. Mä olen elänyt ihan tarpeeksi kauan yksinäni täällä metsän keskellä. Erossa muusta maailmasta. Eikä se aina ole ollut kovin helppoa. Kyllä mä sen tiedän. Ja sitten jostain ilmestyy tällainen mahtava pikkukaveri ja muuttaa kaiken. Musta tuntuu, että mä olen löytänyt elämälläni taas suunnan. Mä olen isä. Eero on Severin isä. Eero on kuollut. On mun velvollisuuteni kasvattaa poika meidän sukuun. Vastaa. Eikö sä jättänyt luurinsa jonnekin? Siis tapahtuiko siellä saunalla jotain? No ei mun tietääkseni. Jos ei oteta sitä lukuun, että me tultiin yllättävän hyvin toimeen. No hyvä, että tulitte. Mut mihin se sit on voinut mennä? No jos se nukkuu vielä. Mä otettiin eilen pari pissää. Siis mitä? Sähän tiedät, ettei Sergei saa juoda. Joo, se sanoi siitä kyllä. Mut meillä luisti juttu niin hyvin, että mä ajattelin, ettei pari pissää mitään haittaa. Hei, se oli ihan kunnossa, kun se lähti Amandaan. Niin, mut se joutuu ongelmiin, jos se menee sen suljetun alueen ulkopuolelle. Tuskin se on niin hölmä. Tää menitte vasta kihloihinkin. Niin, no just sen takia sen pitäis miettiä nyt. No, ehkä se ei funtsi mitään tollasta. No parempi olis. En mä aio odottaa sitä, jos se homma itsensä takas taas vankilaa. Mitä helvettiä? Pikajuna Helsinkiin lähtee joku piilokamerat. Kello 12.40. Hei! Mä en voi jäädä venää tuota seuraavaa junaa. Miten mä pääsen Helsinkiin heti nyt? Siis miten joku ihminen voi muuttua noin paljon yhdessä yössä? Mä ajattelen aallon silmää. En ois uskonut. Nyt sun muijas on herkku. Meitä poimit. Ei se on niin helppoa. Se ei varmaan haluais puhua muukaan. No haluatko, että joku toinen ehti eka? Sitä vähän minäkin. Et annas nyt vaan palaa. Eikö mä katsoisin lehdestä malleja leikka siitä? Matleena. Mitä? Ehtisit sä jutella? Niinku kahden kesken. No, nyt ei. Puhuta myöhemmin. Kontrollikäynti on vuoden päästä. Kiitos. Kiitoksia. Näkemiin. Moi. Moi. Saaks tulla? Joo. Mitäs sais olla? Sydänkäyrää, verenpaineen mittausta, talo tarjoaa. No sitten vaikka sut. Tain olla vissiin ihan hyvä päivä. No niinkin voisi sanoa. Tuo edellinen potilas sai mut taas ymmärtämään, miksi mä pidän mun työstä niin paljon. On hienoa nähdä, miten jonkun elämänhalu lisääntyy leikkauksen myötä. No, mutta se on hyvä, että ne tajusut taas sut takas kirurgissa. Se on itse asiassa osittain sun ansiota. Aha. Mä en ehtinyt paketoida tätä vielä, mutta tää on sulle. Mistä syvästä tää? No, siitä, että sä oot tollanen. Ihana mies. No, tiiä nyt siitä. No, älä nyt oo noin vaatimaton. Kiitos. Mä voisin sit puolestani tarjota sulle vaikka lounaa. Sovittu. Amandassa. Se on vaan yksi kenkä.
Seitsemän joesta ei todista yhtään mitään. Siis meinaat sä yhä, että Severi olisi siepattu? No miksei, kyllä kengät voi irtoa. Ei se vesi ollut edes siinä kohdassa mitenkään kauhean syvää. Jos poliisit löysi kengän, niin minkä takia ne ei löytänyt mitään muuta? Sen takia, koska joku pelasti Severin. Kuka muka? No, sen me selvitetään seuraavaksi. Mä en tiedä, pystynkö mä uskoon tuohon. Okei, no hei. Miten esimerkiksi, minkä takia ne löytänyt sieltä pipoa? Tai hanskoja? Entä onko siinä selvitetty ollenkaan, että liikkuuko siellä tiellä ketään? Tai miten ne äänet, mitä mä kuulin jostain autosta tai ne valot? Emme voida jättää tätä tähän. Mut kun se ei ole varmaa. Ainut mikä on varmaa, on se, että Severin kenkä löytyy, mutta ei Severiä. No mitä sä sanot tähän, Lasse? Mä en ole hyväksynyt Severin kuolemaa, koska siitä ei ole löytynyt todisteita. Tänään se todiste tuli. Faktat on pöydässä. Turha tässä on enää tapella. Hyväksytään tilanne. Ja hyvästellään Severin. Tämähän on oikeastaan aika siisti. Mitähän hyvää sä oot tehnyt? No sitä mäkin olen kuule miettinyt. Mahtavaa. Joo, nähdään sitten illalla. Moi moi. Moi. Ettepä ikinä arvaa mitä. No kokeile. Musta ollaan tekemässä sairaalan ylilääkäriä. Oho. Se on hieno homma. Joo, Mikkola johtokunnasta soitti ja sanoi, että ne haluaa täyttää paikan mahdollisimman pian ja ne etsii siihen jotain, jolla on kansainvälistä kokemusta. Sähän oot sit vahvoilla. Mä edes tiedän, että sä oot hakenut sellaista paikkaa. En mä ookaan, mutta ehdottaa mua joka tapauksessa. Siistii. Milloin toi ratkee? Se kokous on tänään. No tosissaan, jos ne ehdotti sua ite. Kai sä haluut sen paikan? En mä oon ehtinyt edes miettiä koko asiaa. Mut joo, haluan. Pärjät sä nyt varmasti. No kunhan Sergei soittais pian takaisin. Hei moi! Ette tekään ole sattunut näkee Sergeitä. Sitä en näkynyt kihlajaisten jälkeen. No yllätys. No sori, ei ollut tarkoitus loukkaa. Tässä on valvoja kaikenlaista. No onks taas jotain sattunut? Pitäisikö sun käydä yksin siellä kaupassa, niin jos me vaikka mennään? Ose! Onko Sergei taas kadonnut? Jep. No missä se on? Aika syvällä kusessa. Madeleine, oota. Sä sit vaihdoit vähän tyyliä. Et sä tykkää. Ei, kun sä näyt tosi hyvältä. Kiitti. Mä halusin vaan tehdä muutoksen. Liittyykö tää sun muutos jotenkin Taleen? Jos haluaisit näyttää sille, mitä sisus menettää, niin osu ja uppos. No ei tää oo vaan sitä. Eiks mä sustakin näyttänyt ennen tosi erilaiselta kuin muut? No joo, mut silloinkin sulla oli oma tyyli. Niin kai. Mut kun mä kerran elän täällä, niin saman tien mä voin sopia joukkoon. Eikä musta enää tunnu niin oudolta näissä vaatteissa. Erilaiselta vaan. No, sä oot upea. Yeah! Toi kuuluu pakettiin. Kyllä sä totut. Hei, mun pitää mennä. Mut onnea siihen haastatteluun. Kiitos. Moikka. Sun tarvii jännittää. Joka sä nyt yhden johtokunnan päihität. Voisit tulla sanoton sinne. Kuka sä pärjää? Käy tossa veskissä. Kuulinko mä äsken jotain hyvin huolestuttavaa? No mähän en voi tietää, mitä kaikkea sä oot salakuunnellut. No sen, että sä haet työtä, johon sulla ei rahkeet riitä. Ja sinäkö sen päätät? No en valitettavasti. Mutta kyllä ne muutkin vielä huomaa sun ammattitaidottomuuden. Eikö se nyt voisi antaa jo menneiden olla?
Mä menetin mun lapsen sun tekemän virheen takia. Mä en anna koskaan olla. Mä oon tosi pahoillani Aleksanderin kuolemasta, mutta mä en oo tehnyt mitään virhettä. Uskottele mitä tahdot. Jos tässä maailmassa on yhtään oikeutta, sä et sitä paikkaa saa. Sä saatoit puhua itses väärännetystä työtodistuksesta ja hoitovirheestä. Mutta mua sä et sumuta. Oikein hyvää työhaastattelua. Hei. Et sä nyt jutella? Kai mä ei. Toi kiva toi uusi tukka. Kiitti. Otin sakset käteen ja katsoin mitä tapahtui. Hei mä olin tosi tyhmä kun mä kertoin sulle. Ja et mä en salin kenenkään muun kanssa. Voit sä ikinä antaa mulle anteeksi? Voin mä ikinä. Varmaan tarkoittanut loukata. En todellakaan. Mut sä kuitenkin valehtelit mulle. Mä en voi seurustella sellaisen ihmisen kanssa, johon mä en voi luottaa. Kyllä mä tajun. Sitä paitsi nyt sä oot kenet tahansa haluut. Mä haluan nyt olla vaan itekseni. Kaikki on niin sekavaa. Kuulostaa ihan fiksulta. Heippa sitten. Onks kukaan kysynyt mua? Peppi etsi sua aamulla. Missä sä olet ollut? No ei jaksanut jauhaa siitä. Sähän haiset viinalle. No ei oo mun vika. Onko kukaan muu kuin Peppi kysynyt mua? Siinäkin on jo tarpeeksi. Se oli tosi huolissaan. Ootko sä järjestänyt itses taas jonkin hankaluuksiin? No ei mitään sellaista. Kyllä tässä on ihan joku muu ongelmissa. Oi, wow. Sähän näytät viralliselta. Mä oon menossa tapaa sairaalan johtokuntaa. Ne päättää tänään ylilääkärin paikasta. Ai, en mä oon tiennytkään, että sä oot hakenut sellaista. No, en mä ookaan, mut mua on ehdotettu. Onnea siihen. Kiitos. Mitäs luulet? Onkohan mulla mitään mahdollisuuksia? Totta kai. Miksi edes kysyt tollaista? Kai mä vaan halusin kuulla sen. Vai mietit sä vanhoja juttuja? No, mä oon käynyt läpi hermoromahduksen ja mut on leimattu lööpeissä tappajakirurgiassa. Mä oon pahoillani, että Isabella leimassut silleen. Se oli vaan poissa tuolta Aleksanderin kuoleman takia. Niin ja kyllähän johtokunta tietää, että mä en oo tehnyt hoitovirhettä. Mutta tollaset asiat voi vaikuttaa alitajuntaisesti. Sit sun täytyy tehdä vaan niin hyvä ensivaikutelma, että niille ei jää mitään muuta vaihtoehtoa. Sori. Mä täytyy ottaa. Polvijärvi. Joo. Okei. Selvä. Moi. Tuli sellainen työkeikka, jota en haluaisi ottaa vastaan. Mutta pakko on. Hoida homma kotiin. Samoin. Ei, yksi juttu vielä. Mä sain mun mokani anteeksi. Ei ole mitään syytä, miksei sulle kävi samoin. Semmosta mieti. Tehtiin niinku parhaaksi nähtiin. Hyviä lentokelejä, pikkuproidi. Moi!
Montaks lämmintä voi leipää sä otat? No voisi ottaa vaikka... Oho! Mitäs sulle on tapahtunut? Näyttääks noin pahalta? Ei! Sä näytät tosi kaunilta. Mä en vaan ollut odottanut näin isoa muutosta. No parempi tehdä kerrallaan ja kunnolla. Mä luulin, että mä olin tän perheen tyylimiekka. No sulta mä sainkin ideoita. Sä näet myös jotenkin... itse varmemmalta. Ai joo. Kiva, jos susta näyttää siltä. Eikö susta siis tunnu siltä? No onhan tässä vähän totuttelemista. Mut samalta musta tuntuu kuin ennenkin. Mä ymmärrän. Sun pitää vaan antaa itsellesi aikaa. Kati, hei. Tiedätkö, onko tuo johtokunnan kokous vielä käynnissä? Pitäisi olla vielä. Hyvä. Oi. Sori, anteeksi, mä tiedän, miten mä näin ryntäilen. Sattuuhan näitä. Kiitos. Niin, etsit sä johtokuntaa? Joo. Satut sä tietää, onko te vielä kokoushuoneessa? On kai. Kokous päättyi just äsken. Nyt jo. Niin sä oot varmaan henkilökuntaa. Joo. Hei hei, Katariina Mäkelä. Toimin kirurgina täällä. Kalle Laitela. Musta tulee osaston uusi ylilääkäri. Onneksi sulla ei ole työvuoroa tänään. Mä en tiedä mikä on vialla, mutta ryyppäämisellä se ei ainakaan parane. Eikö se nyt ole jo nähty? En aio ryypätä, ole huolet. Pyydätkö sä Peppiä tänne? Soitan sille kohta. Pese hampaasi, niin kuin näet sen. Luulitko olevas ovelaki? Ai moro. No, mitenkäs ilta jatkuu? Oli ainakin vauhdikas alku. Haluan selittää vähän nopeasti. Mitä? Sä oot mulle yhden lentolipun velkaa. Mä kun luulin, että sä et saa matkustaa ollenkaan. Sä maksat vielä. Eikö sä maksat? Peppi on sulle liian hyvä. Sä et tuu meidän väliin! Irrota! Tää ei kuulu sulle! Kyllä muuten kuuluu. Sut on pidätetty koevapaussääntöjen rikkomisesta. Minkä takia mä en jaksa olla yhtään yllättynyt? Jes, mä voitin. Hei, hei, epäreilua, sä huijasit. Mä oon vaan niin hyvä. No niin, oletkin. Onks tää sun vanha peli? On. Annimummi on säästellyt tätä kaikki nämä vuodet. Tätä me pelattiin mun veljeni kanssa. Haluuks säkin tulla pelaa? Pelaatkaa te vaan. Mä kudon sulle tän uuden pipoon. Eikö tuu mukaan vaan? No hyvä on. Mä tulen. Ja susta mä haluan revanssi. Mitä se revanssi tarkoittaa? Revanssi tarkoittaa sitä, että saa uuden tilaisuuden. Haluatko sä uuden tilaisuuden? Kukapa ei haluaisi. Pimeys on niin kapala. Tuntuu niin kuin Severi jäisi tänne. Mä en voi. Parempi meidän valeet. Mikä nyt? Odota vähän.